Morjesta, olen porolaji Juhani, röntgenhoitaja Dokrates syöpäsairaalasta. Olen toiminut nyt vajaan 3 vuoden ajan Dokratella röntgenhoitajana ja pääsääntöisesti työskentelen isotooppihoitajana. Isotooppiyksikössä tehtäviini kuuluu erityyppiset isotooppikuvaukset ja isotooppihoidot. Omassa työssäni korostuu erityisesti hyvät vuorovaikutustaidot. Asiakas on aina keskiössä ja lähtökohta työssäni. Työni vaatii hyvää ihmissuhdepelisilmää ja hyvällä palvelevalla asenteella päästään onnistumisiin. Koen, että työni on ollut innostavan haastavaa. Erityisesti erityyppisten ihmisten kanssa työskentely ja jatkuvasti muuttuvat vuorovaikutustilanteet ovat asioita, jotka tuo työhöni intoa ja voimaa. Dokrateella olen kehittynyt hurjin harppauksin ammattilaisena.